Hyvää päivää kaikille, tai ainakin se päivä tätä nauhoittaessa on. Jos satutte kuuntelemaan tätä iltaisin tai öisin, niin toivotan hyvää iltaa, mutta hyvää yötä en. Yöllä nukutaan, ei kuunnella luentoja. Minä olen tosiaan yliopiston lehtori Anssi Kärki Lapin yliopistosta. Vastuullani on insolvenssioikeus ja olen nykyisin myös kolmantena kirjoittajana tuossa ulosotto-oikeusteossarjassa. Ja oikeastaan nimenomaan tuosta teossarjasta ja sen kakkososan päivitystyöstä viimeisen vuoden ajalta, niin myös tämän päivän luentojen 3 erityisen mielenkiintoista teemaa ovat nostettuja. Eli haluaisin kertoilla lyhyesti 3 eri teemasta, joihin liittyy melko visainenkin tulkintakysymys, ainakin osaan, mutta ainakin meheviä riitoja jokaiseen. Eli puhutaan ensin myyntitavan valinnasta uudessa myynnissä ja ostajan korvausvelvollisuudesta, sitten tavanomaisen irtaimen omaisuuden virheestä ulosottomyynnissä ja viimeisenä sitten omaisuuden luovutusrajoitusten vaikutuksesta hieman. Aloitetaan myyntitavan valinnasta ja jos ette jo saaneet kiinni, niin puhutaan nimenomaan tuo UK 525 mukaista tilanteesta, eli jos ostaja laiminlyö kauppahinnan maksun tai käsirahan maksun, niin silloin toimitetaan uusi huutokauppa. Ja tuo 525 mukaan tämä uusi huutokauppa tarkoittaa ulosottokaaren mukaista myyntiä. Ulosottokaaren mukainen myynti taas voi olla huutokauppa tai vapaamyynti. Ja huomaatte jo varma missä ongelma on. Säännöksen sanamuoto sanoo huutokauppa, mutta sillä tarkoitetaan ulosottokaaren mukaista myyntiä. Tämä on ehkä lainsäätäjältä pieni lipsahdus ollut, että tässä ne ei puhuta suoraan siitä, että että voidaan myös vapaata myyntiä käyttää, mutta se on selkeästi hallituksen esityksestä luettavissa ja riitasta ei oikeastaan mitenkään ole se, etteikö vapaata myyntiä myös voitaisi käyttää. Ulosottokaari sen mahdollistaa ja näin voidaan toimia. Eli tulkitaan vastaavalla tavalla kuin esimerkiksi 35 ja 56 säännöksiä, joissa puhutaan nimenomaan huutokauppa tai vapaa myynti. Mistä sitten se itse ongelma tulee? Niin on yleiset huutokauppaehdot. Pitkään näissä huutokauppaehdoissa viitattiin ainoastaan tuohon 525 tai uuteen huutokauppaan. Yleiset huutokauppaehdot ilmoitetaan jokaisen myynnin yhteydessä. Jos järjestetään perinteinen salihuutokauppa, niin ne on siellä nähtävillä ja sitten vielä kerrotaan keskeiset kohdat ennen prosessin aloittamista. Vapaassa myynnissä, esimerkiksi verkkohuutokaupoissa, ne on siellä ilmoituksen liitteenä, taikka sitten ne muutoin annetaan. Yleisestihän myynti on nykyään pääsääntöisesti verkkohuutokauppamyyntiä, eli myydään esimerkiksi huutokaupat.comissa tai lainvoima.comissa näitä ulosmitattuja esineitä. Ja siellä on liitteenä PDF-tiedosto yleiset huutokauppaehdot, joissa oli sitten pitkään vaan tämä viittaus 525. No tämähän aiheutti sitten useamman riidan siitä, että onko vapaa myynti sallittua uutena myyntinä, kun siellä ehdoissakin lukee ainoastaan huutokauppa. Okei, yleiset myyntiehdot ne on tarkoitus vaan viittaukseksi siihen, että sovelletaan ulosottokaaren mukaisia huutokauppaehtoja. Eli teknisesti ottaen se kattaisi myös se vapaan myynnin, mutta kun siellä luki vaan sitten se huutokauppa, niin kysymys siitä, että tuleeko tämä ilmoitettu ehto, huutokauppa, sanamuoto, tätä ostajaa sitovaksi, eli saako ostaja luottaa siihen, että se on ainoastaan huutokauppa. Tämä kysymyshän sitten päätyi lopulta korkeimpaan oikeuteen asti, mutta valitettavasti vain jatkokäsittelylupahakemuksen osalta. Tämä siis tarkoitti sitä, että korkein oikeus ei antanut siitä sitten aineellista ratkaisua, vaan se vaan problematisoi sen sille tasolle, että osoitti, että tässä on selkeästi tulkinnan paikka ja että jatkokäsittelylupa olisi hovioikeudessa pitänyt siksi myöntää. Tuossa tapauksessahan tämä ostaja vaati tekemässä ulosottovalituksessa sen hänelle asetun korvausvelvollisuuden poistamista vedoten siihen, että sitä uutta myyntiä ei ollut suoritettu ilmoitettujen yleisten huutokauppaehtojen mukaisesti. Ja tapauksessa oli siirrytty vapaasta myynnistä vapaaseen myyntiin, vaikka sitten lain sanamuoto ja huutokauppaehdot sanovat, että uusi myynti on huutokauppa. Kysymyksen asettelu korkeimmassa oikeudessa oli, että onko ensimmäisen myynnin ostajille ilmoitetuissa yleisissä huutokauppaehdoissa rajattu korvausvelvollisuuden perusteita
siten, että se on rajattu se huutokauppaehtojen mukaisesti. Eli onko huutokauppaehdoilla rajattu tai voitu ylipäätään rajata korvausvelvollisuuden perustavia edellytyksiä poikkeavasti verrattuna ulosottokaaren sääntelyyn? Olisin itse melkein taipuvainen sen kannalle, että jos on ehdoissa sanottu, että se on huutokauppa, niin sitten se ostajalla on oikeus luottaa siihen, että se on huutokauppa. Että ei voi olla oikeastaan tällaista piilotettua lakia, piilotettuja normeja. Lain pitää olla avoin kaikille ja sen pitää olla selkeästi sitten huomattavissa, että se, että ulosottokaari sallii sanamuodon vastaisesti myös vapaamyynnin ja se on riidatonta, niin se on ikään kuin piilossa. Se on toki suhteellisen helposti selvitettävissä, jos asiaan perehtyy, mutta niin. Onko se sitten liikaa odotettu, että joku perehtyisi? Taipuisi jopa sen kannalle, että tässä kohtaa ei olisi tarvinnut perehtyä ja saa luottaa niihin ilmoitettuihin yleisiin huutokauppaehtoihin. No vastaavista kysymyksistä on sitten nämä hovioikeuden ratkaisutkin olemassa. Tämä ensimmäinen numero 1556 oli vähän erikoinen. Siinä oli toteutettu uusi vapaamyynti rajatusti tiedustelemalla 2 aiemmin ostotarjouksia esittäneeltä henkilöltä heidän kiinnostustaan sen kohteen ostamiseen. No okei, saatu hinta muodostui huomattavasti alhaisemmiksi kuin aiemmassa myynnissä ja sitten se ostajan korvausvelvollisuus myös muodostui tuntuvaksi. Mutta hovioikeus totesi, että näin toimitetussa jatketussa myynnissä ei ole ollut kysymys sellaista vapaasta myynnistä, jonka perusteella korvausvelvollisuus voisi syntyä. Kuten aiemmin olen esittänyt, niin ulosottokaari nimenomaan sallii vapaan myynnin. Se ei ole se ongelma. Niin, tämä hovioikeuden tuomion sanamuoto on vähintäänkin ongelmallinen. Tällaisessa jatketussa myynnissä ei ole ollut kysymys sellaista vapaasta myynnistä. No okei, jatkettu myynti on niin kuin yhden myynnin jatkamista, mutta jos se yksi myynti oli jo saatettu loppuun, niin onko tässä sitten edes kysymys jatketusta myynnistä siinä mielessä, kun ulosottokaaressa ja käytännössä sellainen tunnetaan, että kyllä tässä on minun näkemyksen mukaan uusi myynti kyseessä ja se korvausvelvollisuus sitten syntyisi normaalisti. Eri asia sitten on se, että seuraavaksi korkeimpien tarjousten hyväksyttävyyttä tulisi arvioida tuon mahdollisimman hyvän myyntituloksen ja sitten myös tuon käyvän hinnan kautta. Ja ehkä tässä se epäoikeudenmukaisuus tuli siitä, että ei ole riittävästi sitten kilpailutettu tätä uutta tarjousta, että on vain kysytty aikaisemmin tarjouksia esittäneiltä. Selkeyden vuoksi tulisikin myynnin yhteydessä annettavissa asiakirjoissa viitata sovellettaviin ulosottokaaren säännöksiin ja mainita, että uusi myynti voi olla myös vapaa myynti. Ja tuon kyseisen korkeimman oikeuden tapauksen jälkeen näin on alettu tekemään, että en ole hetkeen törmännyt sellaisiin, missä tuo vanha sanamuoto enää olisi. Toki tällä ongelmalla on vielä näihin olemassa oleviin riitaisiin tapauksiin merkitystä, mutta tulevaisuudessa tuskin enää. Seuraava teema listalla oli tavanomaisen irtaimen virhe. Ja asia on melko yksinkertainen. Ulosottokaaren 5 luvun 11 pykälän mukaisesti virhettä ei ole. No joo, virhe saattaa olla hyvin poikkeuksellisesti, mutta siis tavanomainen irtain, eli sellainen irtain, joka ei ole ulosottokaaren tarkoittamassa merkityksessä arvokasta, raja menee noin 10 tonnissa, niin se myydään sellaisena kuin on, ja ulosottokaaren mukaisessa myynnissä virhesääntely on tyhjentävästi ulosottokaaren 5 luvussa, ja se koskee ainoastaan arvokasta irtainta. Eli tavanomaiselle irtaimelle ei ole ulosottokaaren mukaista virhesääntelyä. Se myydään sellaisena kuin se on, ja siitä sitten ei voi valittaa. Ne, jotka on tottunut siviilioikeudellisesti arvioimaan tuotteen virhettä myynnissä, niin tässä vaiheessa voi niskavillat nousta pystyyn, että eikö todellakaan, niin vastaus on ei todellakaan. Ulosottokaari on tällaista pakkomyyntiä, mikä on tarkoitettu lopulliseksi ja se pitää toimittaa loppuun tehokkaasti myös. Eli se on aivan eri maailmassa tämä ulosottomyynti. Tuossa vielä kirjallisesti nämä juuri puhutut. Eli tavanomainen irtain on virhevastuu ulkopuolella.
Jos haluat lukea tästä teemasta tarkemmin, niin Hofrenin artikkeli vuodelta 14 voin suositella. No vaikka tämä sääntely on näin yksiselitteistä, niin käytännössä on esiintynyt tapauksia, joissa on vaadittu kaupan purkua ja tai hinnan alennusta. Ja tämähän on kovin ongelmallista, koska ei ole olemassa sellaista säännöstä, minkä nojalla tällainen kanne voitaisiin nostaa. Tätä ei voi tutkia ulosottovalituksena, koska ulosottokaaressa ei ole tähän liittyviä säännöksiä. Ja sitten kun siihen myyntiin vielä sovelletaan tätä ulosottokaaren mukaista systeemiä, niin ei se oikein sitten siviilipuoleltakaan voi nostaa kannetta. Katsotaan siviilioikeudellisesti kaupan virhesääntelyä. No yleensä nämä halutaan nostaa ulosottovalituksena sen takia, että se on halvempaa, että ei tarvitse täysmittaista riita-asiaa nostaa tuomioistuimessa. Mutta se ei ole mahdollista, nämä pitäisi hylätä tai siis jättää tutkimatta käytännössä, kun ei näillä ole olemassa sitä perustetta, millä nämä voitaisiin viedä tuomioistuimeen. Okei, nämä samat myyntiehdot soveltuu myös verkkohuutokaupassa, kun siellä ilmoitetaan ne äsken kovasti puhutut yleiset huutokauppaehdot. Mitä jää jäljelle? No tällaisen esineen ostaja, jos on sitä mieltä, että esine ei vastaa sitä, mitä hänelle on ilmoitettu, niin ainoastaan tuo vahingonkorvauslain 3.2 mukainen kanne jää jäljelle. Eli 3.2 sen sisältöhän menee niin, että julkisyhteisö on velvollinen korvaamaan julkista valtaa käytettäessä virheen tai laiminlyönnin johdosta aiheutuneen vahingon. Ja sen vastuuhan tulee silloin, kun toimen tai tehtävän suorittamisessa laatu ja tarkoitus huomioon ottaen kohtuudella asettavia vaatimuksia ei ole noudatettu. Okei. Huomaatte, että tässä on melko korkealla tämä kynnys, että voisi tulla kyseeseen tällainen vahinko. Se edellyttää oikeastaan, että on annettu suorastaan harhaanjohtavia tietoja, tai sitten on töpeksitty jotenkin muuten, että se omaisuus ei missään määrin vastaa sitä, mitä on katsottava esitetyn. Myyntiesite ei tule laadittavaksi edes tavanomaisessa irtaimessa, niin yleensä ulosotossa osoittaa sen, että millainen se kohde on, mutta ostajalla niin on se tutustumisoikeus, sitten näissä huutokauppailmoituksissa verkkohuutokaupassakin annetaan ne keskeiset tiedot. Sen jälkeen sitten se on omalla vastuulla. Yleensä esimerkiksi jos ajoneuvoja myydään, niin siellä on sitten ilmoitus siitä, että voit käydä tutustumassa ajoneuvoon osoitteessa X päivänä Y. No joo, palataan tähän 3.2 mukaisen kanteeseen, mikä on tosiaan siis ainut, mikä jää jäljelle. Mutta siis se edellyttää tuon 3.2 edellytysten täyttymistä, mitkä on huomattavasti ankaravammat kuin tavaran virhevastuu. Sitten se edellyttää tavanomaisen kanteen nostamista nimenomaan valtiota vastaan, jossa sitten ulosottolaitoksen oikeudellinen osasto on vastapuolena. Ja keskeinen kynnyshän tässä on hinta. Tuollainen oikeudenkäynti on aika kallis, ja jos sitten tavanomainen irtainen on alle 10 000, ja jos sitten on kysymys kaupan purusta tai hinnanalennuksesta, niin intressit on kovin pieniä, ja kuka sitten haluaa tässä kohtaa enää lähteä prosessaamaan valtiota vastaan. Enkä myöskään tarkoita tätä mitenkään järjestelmäkritiikiksi. Järjestelmä toimii juuri siten, kun sen on tarkoituskin toimia. Ulosottomyynti on tällainen melko poikkeuksellinen tapa toimia, ja se on oma systeeminsä. Sen on tarkoitus olla nopea, joutuisa ja lopullinen. Eli kyseessä on järjestelmän ominaisuuksien luoma lopputulos, ei mikään tulkinta-aukko, virhe tai epäoikeudenmukainen olotila. No, päivän viimeinen teema on luovutusrajoitukset ja niiden vaikutus ulosotossa. Ja keskeinen lainkohta on tuo ulosottokaaren 4.19 pykälän 1 momentin 5. kohta. Sen mukaisesti ainoastaan lakiin perustuva luovutusrajoitus estää ulosmittauksen, eli sopimusperustainen rajoitus ei estä eikä myöskään testamenttiperustainen. Testamentissa tällainen luovutuskielto on tehoton velkojia kohtaan. No, tämä tulkinta on melko selkeä, mutta 2 viimeaikaista, en sano ongelmatilannetta, mutta kuitenkin haastetta tälle on löytynyt. Ensimmäinen on tällainen lakisääteinen, mutta ehdollinen tai rajattu luovutusrajoitus.
Ja toinen on sitten tilanne, missä omaisuuden arvo on alusta riippuvainen ja alustan käyttöehdot kieltävät luovutuksen. Viittaa esimerkiksi virtuaalisiin esineisiin. Aloitetaankin sitten niistä. Eli esimerkkinä tällainen sähköinen omaisuus, alustasidonnaiset esineet. Oman taustani vuoksi mieleen tulee lähinnä pelin sisäiset esineet, missä pystyy pelaajien kesken tekemään vaihdantaa ja tarvittaessa sitten myös muita reittejä pitkin vaihtamaan esineitä käypää valuuttaa vastaan. Tällainen on mahdollista. Toki viime aikoina on luotu tällaisia erilaisia metaverse-projekteja tai muunlaisia digitaalisia alustoja, joiden keskeinen pointtikin on se, että voit siellä omistaa jotakin. Esimerkiksi nämä NFTt ovat lohkoketjupohjaisia yleensä taideteoksille tarkoitettuja järjestelmiä, joissa voi omistaa näitä taideteoksia. Sitten on ihan olemassa yksinkertaisesti virtuaalimaailmoja, joissa luodaan esimerkiksi reaalimaailman kiinteistöjä vastaavia osuuksia siitä maailmasta, jotka sitten voidaan rekisteröidä tietyn henkilön tai käyttäjätunnuksen alle. Ja näiden vaihdantaan saatetaan jopa kannustaa. Ongelma tulee sitten siitä, että näillä alustasidonnaisille esineille on usein jälkimarkkinat olemassa riippumatta käyttöehdosta. Jos se omaisuuden siirtämisen tekninen toteuttaminen vaan onnistuu, niin jälkimarkkinat yleensä syntyy. Jos otetaan esimerkki takavuosilta, niin esimerkiksi Fifassa pystyt keräämään niitä erilaisia pelaajia käyttäjätili alle ja sitten ne pysty kyllä muuntamaan euroiksi halutessaan, vaikka tämän pelin julkaisija Electronic Arts niin oli kieltänyt tämän tällaisen kaupankäynnin. Mutta sitten kysymys herääkin, että onko kyse aidosta omistuksesta vai käyttöoikeudesta. Eli luovutuksen rajoitus voi kohdistua vain omistusoikeuteen. Ja kyseessä, jos on käyttöoikeus, niin silloin ei tarvitse miettiä tätä ollenkaan, että silloin jos vaan edelleen luovutus on sallittu, niin silloin se myös voidaan luovuttaa. Mutta jos sitten omaisuuden kohdalla käyttöehdot kieltää tämän, vaikka sillä olisi olemassa jälkimarkkina, niin ei voida oikeastaan olettaa, että ulostomies lähtisi toimimaan vastoin tällaista palvelun käyttöön sitovaa sopimusehtoa. Suurimman osa näistä omaisuuksista kohdalla kuitenkin kysymys on käyttöoikeudesta, että ei voida puhua aidosti omaisuudesta. Tuntuisi silti omituiselta, että jos tämä palveluntarjoaja on kieltänyt edelleen luovutuksen, niin ulosottomies lähtisi tekemään ikään kuin pimeätä kauppaa, mikä saattaa välillisesti vaikuttaa myös se omaisuuserän arvoon, koska jos tällaista pimeästä kaupankäynnistä niin pääsee palveluntarjoaja selville, niin saattaa koko kaupan kohteen arvo romahtaa. Toki se on kysymys sitten vaan siitä, että millaisen riskin ostaja on valmis ottamaan sen myytävän omaisuuden suhteen ja mitenkä paljon tuo otettu riski vaikuttaa halukkuuteen maksaa kauppahintaa. Eli toisin sanoen ostaja varmasti alentaa kauppahintaa tätä riskiä vastaavalla tavalla. Käytännössä voikin käydä sitten niin, että tällainen omaisuus jää arvottomaksi ja joutuu sitten turhan ulosmittauksen kiellon piiriin. No otetaan viimeinen tästä luovutusten rajoituksesta tämä lakisääteinen, mutta ehdollinen tai rajattu luovutusrajoitus. Eli mä oon itse törmännyt tähän nimenomaan markkinoiden väärinkäyttöasetuksen mukaisen sisäpiirikauppojen kiellon kohdalla. Ja sitä tehostaa myös tuo rikoslain 51 luvun 1 pykälän kriminalisointi arvopaperimarkkinarikoksista tai sisäpiirikaupoista oikeastaan. Tuo kyseinen lainkohta luku on arvopaperimarkkinarikoksista. No siis sisäpiirikauppojen kiellossahan on kyse siitä, että jos jollakulla on tällaisesta julkisessa vaihdonnassa olevan yhtiön sisäpiiritietoa, eli tietoa, joka olennaisesti vaikuttaisi julkiseksi tultuaan sen osakkeen arvoon, osakkeen kurssiin, niin tällaista tietoa ei saa hyödyntää kaupankäynnissä. Ei saa käydä osakekauppoja ei-julkisella tiedolla, jotka on saanut haltuunsa. No, tällainen meneillä oleva sisäpiirihanke ei luonnollisesti estä osakkeiden ulosmittausta, mutta velallinen saattaa olla sisäpiiriläinen, jolla on sisäpiiritietoa, eli velallinen
ei saa myydä niitä osakkeita. Muutoin hän syyllistyy rikokseen. Ulosottomies saa ulosmitata ne. Se on selvä. Saako ulosottomies myydä ne? Velallinen niitä ei saa luovuttaa. Saako ulosottomies luovuttaa? No jos ulosottomies ei tiedä tätä sisäpiiritietoa, niin periaatteessa kyllä. Toki me voidaan argumentoida, että ulosottomies on tällainen puolueeton viranomainen, jonka toimintaan se ei vaikuta. Mutta toisaalta ulosottomiehellä on myös ulosottokaaren mukainen velvollisuus pyrkiä mahdollisimman hyvään myyntitulokseen. Ja mahdollisimman hyvä myyntitulos saadaan varmasti tätä sisäpiiritietoa hyödyntämällä, ja se taas sitten on vahingollista muille markkinatoimijoille. Eli voidaan lähteä siitä, että markkinoiden väärinkäyttöasetus niin ei anna merkitystä sille, että myynti on neutraalia virallismyyntiä. Eikä anna merkitystä myöskään sille, että sisäpiiritiedolla ei ole vaikutusta myyntihintaan. Esimerkiksi tuon sisäpiirikauppojen kriminalisoinnin niin siellä 511 rikoslaissa, niin pelkkä yrityskin on rangaistavaa. Siinäpä kaikki minulta tällä erää. Toivottavasti tästä lyhyestä infopläjäyksestä oli iloa ja ehkä jopa hyötyä.